Irpismaa! Se oli sun lyhyt ensiesiintyminen, Jep. koska tiemme erkanevat tässä. Mut hei, vikat sanat. Aivan loistavaa päivää. Ollaan vissiin aika mestoilla. Pitää olla legendaarinen hotellihuone-shotti aina, kun menee johonkin. Joka kerta. Nyt saatiin joku kartta, pitäisi tietää mihin mennä. Hyvin menee, hei. Kova on meno varmaan. Ei. Asia harvinaisen selvä. Unohdin, että Overwatch on vielä juttu. Luikipa varmaan tykkää. Hearthstone City. Mä en ollut ihan varma mitä mutteriksi tarkoitti sillä lanifiiliksellä, mutta nyt kun mä katon, niin nyt mä kyllä tajuun, että joku päivä, jos on jengiä, niin joo, tänne vois tulla. En huijaa mutteriksi. Ei voi muuta sanoa, että Hella eSports, my dude. Worms? Worms? Okei. Cool. Totta kai se on se kuuluisa pyssypeli, missä kaikki niinkö? Joo, jotain tämmöstä löytyy täältä tänään. Hyvin menee, hei. Lanin henkeä ja vähän smashin juu. Mä luulin, mä taisin syödä paljon tää. Ammattilaisia. Hei, Echo Wonders tulossa sen teki. Tai koko vitun käden piställä. Nyt on tosi vaikea. Ei oo vaikea. Mikä on vaikea? En mä tiedä, niitä on niinku... Eikö vaikein oli Bloodlust? Se on niinku tosta Niin, mutta ei se oo tullu vielä, kun se ei oo vielä tullu. No niin. Mikä vittu sä oot? En mä tiedä edes. Right now you have to go through all these soldiers and not get hit. Nice. Nice. Ei nyt kyllä yhtään näy, mutta käytiin ostaa muumilimua. Ja sit seuraavat 5 tuntia smashia. Katos vaan. Issi video. No issi, se oli kiva. Selviäänkö parempi kuin puolen kumpelit? Heti kun mä astuin sisään, niin tää voitti jo puolen kumpelit. Dreamcastin ohjain. Missä ei oo näyttöä, mut ihan sama. Holy shit, dude. 70 €. Boksattu. Taivaallista. Aivan taivaallista. Dreamcastilla. Pokemon-kortteja. Mitä muita kortteja. Kaiken näköistä. Aika hot.
Mario-pelit on parhaita. Tai vastaavaa. Nyt lähdetään sinne samaan pelikauppaan, mistä just tultiin. Koska mä en saanut tarpeeksi ja mä varmaan muutan sinne asumaan, koska se oli niin vitun jätkäpaikka. Jee! Ja olet tulee kans. No niin, miten pidetään kontrolleri oikein? Joo, mä oon ollut 5 vuotta koomassa ja nyt mä herään. Zelda on muuttunut aika paljon. Tää on ihan erilainen nyt. En tiedä kuka tätä otti, mutta mä vaadin selityksiä. No niin, konnat nyt kostetaan. Tää on suomeksi koko homma. Nice. Mario's Early Years. Mitä vittu? Et sä tiedä tätä? Nää oli niinku periaatteessa opetusvideoita lapsille, mutta ne oli pelejä kanssa. Jumalauta. Mä otan tällaisia kaikki, mä lähden kotia. Mitä näillä edes tekee? Se vittu tarkoitus on? Vuoden surkein pelin ikinä. Kato nyt tätä ensin. Ei. No. Ja nyt mun silmään on jotain erittäin hienoa. Okei. Okay. Ymmärrän. 20 €. Mikä ei kuulu joukkoon? Löytyi niitä. Täällä mä pääsen Area 51. Näillä pääsee Area 51 ja painat näitä nappeja sun... Sulla tulee loputtomat niittot, että menee niin luottavasti tulla Area 51. Noita knappeja kun painaa sun N-Gogella, niin sä pääset Area 51 heti in no time. Vittu. Väärä sana. Tää on eroottisen maku. Eroottisen maku. Mitä vittu toi on? Lakritsin makuinen juoma. Okei. Okay. Wifi. Hää? Nyt mennään sinne. Joo, me ei mennä mihinkään assyille. Ei sille... Niin siellä ei oo free wifi, mutta onneksi täällä on. Dab! Heräte, ostos horari. On muuten ihan jäätävän hyvä. Leipä maistuu. Leipä maistuu. In this story so far, over 1000 submit runs for any person. Any person meaning it's beat the game as fast as possible. So the game starts in Cat Kingdom. You get thrown there by Bowser, unfortunately. Who's this guy? After that. So Samu, you go ahead and just say it since you know better. So time is coming up really soon. Time. I wanted that's really good. My personal best lies in 1 hour 5 minutes 43 seconds. Top. It's not really that far. It's not. That's not good. If I stopped there, I would have died. So I luckily just held left there. That was so close. Nice. This trick is so cool. I just ate the fruit there, so I'm orange now, and I will be able to enter the secret. This whole area is dead zone, so if I go inside it, or just leave it platform, I either die, or I will softlock my game. But is the Let's not do that. block? I lost so many runs to that jump there. Nice one. That's now the run is basically like Yeah. One more, then after that. So not this one, but the next one. Yes. Oh, that's one more. Don't worry. Lucky. someone don't tease me. So time is now. Nice. Come on, dude. Puutska, pätska, puutska, pätska, puutska, pätska, puutska, pätska, puutska, pätska, puutska, pätska. Matkalla voittamaan 200 Pizza Hut -lahjakorttia.
Se on tyhmässä rallipelissä. Ihan helposti teettää vielä mä menen. Mäkkäri sponssaa helposti. Pitää opetella tämän pelin fysiikat, ei ahaa. Aika hyvät fysiikat näyttää olevan. Hyvin intensiivisen bussimatkan jälkeen, kun ei edes ollut lippua, kun hypättiin sinne saatanan bussiin, niin päästiin jopa sinne, minne piti mennä. X on 10 kalliimpi kuin Y, niin on sama peli. Hyvin menee, my man. Miten sä on vammanen? About modernein juttu, mitä tulinkin näkee mun elämässä. Ihan hyvin. 4. kerros. 4. kerros. No mennään 4. kerrokseen. Let's go. What? Tää herättää kysymyksiä. Suorastaan muhkee. Katsotaan täällä. Ei jumalauta. Pitäis ostaa vähän lisää tän jälkeen vielä. Varmaan pitää ostaa vielä toinen. 3/5 ihan vitun pieni. Aika kamala paikka, ettei se voinut ottaa Pepsiä kokismukiin. Round 2 vittu, oho. Se uppos nopeammin kuin en nyt keksi vertauskuvaa tällä hetkellä. No. Mä voisin jo muuttaa tänne asuun. En tiedä kyllä miten tänne päädyttiin. No mä oon valmis lähteä Arabiaan. Ei, eikä lähde. Junatte-asema. Ineen. Ei, mulla on kysymys. Kerro. Voitetaanko 200 € Pizza Hut lahjakortti? Joo. Hyvä idea, näin me teemme. Edelleen täällä. Lauantai-ilta. Mut mikä siinä? Ihan vitun kova paikka. Hearthstoneit. We're not gonna get it. Just gonna head up to the pre-bus store or pre-bus room. From here we can do another cutscene skip. You're the master of this game, aren't you? At the moment, I'm like number 500 in the leaderboard. Yeah, sure. Oh yeah. There's like 8 people there, but I'm still number 500. Yeah, all the 499 other Max Payne 2 runners. I stand on the corner of the pizza box and I'm gonna throw the Molotov cocktail at my feet. And as it lands, I'm gonna jump diagonally forward and hope. Yeah. You might go a little bit. Want to go? I'm gonna mess it up right now like 5 times. Yeah. So cocktail, jump. Yeah. Nothing happened. Fantastic. All right. We have also something little from MSI to give both of you. It includes like mouse and backpack and such. That's from MSI, so thank you Björn and MSI. And thank you Kotti, and next we're gonna see Kotti again. Sä varmaan lähet nyt lähette. No, mä lähden tästä kanssa. Jäädään yksin sit vähän katteleen tavaraa. There's Otto, nice flash. He's not gonna connect, but still gets the kill. And that's pretty much He's actually at the chase now. And they know the last turn. Jäätävää. Varmaan itekin tästä lähden sit meneen. Oli kova paikka. Kyllä varmaan tuun parin kuukauden päästä uudelleen sit Summerille. En tiedä onko omaa kone tai ei, mut hei. Tää oli vähintään jäätävä kokemus. No niin, ja vielä viimeinen vilkaisu. Kova setti. Pyörätuoli. Nautin tästä. Hyvä on. Jee, en malta odottaa, että taisin myöhästyyn bussista. Hyvin. No niin, ehkä myöhästyttiin bussissa, mutta GameStop on aina ihan vieressä. Wow.